shutdown-efekti oli tälleen näin, että jätetään toi... Oh. Otetaan tosta video. Niin, että ulta tukloud, ei kun YouTubeen, niin kun niitten servereille talteen vai. Niin sinne tai johonkin, en mä tiedä mihin ne kannattais tallentaa. No, mulla on ihan puhtaasti kovalevyllä, että sitten YouTubeen... Tää meidän noin. Kolmas. Sillä on vähän... No niin, mä putesin sen. Mis mennään? Ei oo väli. Mennään kemikaliin. Lapsi, oi, mut sniputti ilmeisesti tornista. Varo. Mä koitan päästä, että en pääse. Mä hyppään alas. Ah, okei. Okay. Thank you. Okei, okay, se on tuolla toisella puolella tää äijä. Okei, okay, meidän torniin meni vissi se äijä. Mulla on nyt kaksi miinaa tossa. Naapuri tuossa vaikka. Meni tonne sisään. Viisi enää, se on 3-2. Ne tulee nyt Matti sun alapuolella. Joo, mä pistin ne kaasuun. Pistin precisioni tohon. Niin vai? Ei! Mä olisin halunnut ottaa killing movein, miksi mä ottanut? Eräs siellä kuitenkin jotenkin puolelta. Kyllä se teki ratkaisevia liikkeitä. Tärkeä. Otetaanko me ei ota varmaan Carlosin kanssa nyt uudestaan? Ei oo väliä.